Taitaa Lipsellä vähän kuuden vastaan tuolla. Miten lähti menee kyllä varsin toista? Sitten on taas Helsingin aika selkeästi täällä kouluttaa vähän koneella perimmäinen puolella, joka siellä pyörii. Kilpailussa sitten jos jalkaintoiseen jarrua ja puolella. Mennään ja hyvä näin. Hienosti kaittuu Farkku Temari siinä ja sitten Sergei vähän enemmän sellainen mallilla. Sieltä varmaan Temari tuli hullua, siinä on Toyota moottori.